Moikka! Mä oon Maria Nikulaakso Nuorten Väestöliitosta ja tämä luento käsittelee seksuaalista häirintää netissä. Täältä löytyy myös luento seksuaalisesta häirinnästä, eli käy katsomassa se myös. Mä kerron itsestäni sen verran. Mä oon sosiologi, seksuaalineuvoja, seksuaaliterapeutti ja kliininen seksologi ja teen siis töitä nuorten seksuaalisen hyvinvoinnin parissa. Tällä luennolla käsitellään sitä, että mitä seksuaalinen häirintä netissä, mitä kaikkea se voi olla ja miten toimia, jos sitä kohtaa. Ihan ekana mä haluaisin, että sä itse miettisit hetken, että mitä se seksuaalinen netissä tapahtuva seksuaalinen häirintä voi olla. Laita luento vaikka tauolle hetkeksi ja sitten kun oot keksinyt muutaman asian, niin palaa katsomaan. Eli seksuaalinen häirintä netissä. Se voi olla esimerkiksi alaston kuvien tai videoiden pyytämistä. Joko ihan sellaisenaan tai sitten korvausta vastaan. Esimerkiksi alkoholia, tupakkaa vastaan. Se voi olla yritys ostaa seksiä korvausta vastaan. Se voi olla myös omien alaston kuvien tai seksiä kuvaavien videoiden näyttämistä tai lähettämistä ilman lupaa. Se voi olla myös sitä, että jos sä ootkin jo lähettänyt jonkun kuvan, niin uhkailija tai häiritsijä voi uhata levittää niitä sun kuvia muille, jos et sä suostu niihin pyyntöihin, joita häiritsijä uhkailija sulle esittää. Se voi myös olla uhkailua siitä, että hän satuttaa sua tai jotain sun läheistä, jos sä kerrot tästä asiasta jollekin. Ja se voi olla myös yritystä pakottaa sua seksiin. Tai houkuttelemista mihin tahansa sellaisiin tekoihin, jotka harmittaa sua jälkikäteen. Esimerkiksi se voi olla sitä, että hän pyytää sua kertomaan sun omista seksikokemuksista tai siitä, miten sä tyydytät ittees tai mikä sua kiihottaa tai sun fantasioista. Sitten haluaisin ihan laista kertoa sen verran, että kaikki alle 18-vuotiaista lasta, eli tässä laissa siis kaikki alle 18-vuotiaat tulkitaan yksiselitteisesti lapsiksi, niin kaikki alle 18-vuotiaasta esittävien seksuaalisviritteisten kuvien ottaminen, levittäminen, ostaminen, myyminen ja pelkkä hallustapito on lain mukaan kiellettyä. Eli ihminen, joka pitää hallussa alaston kuvia sinusta, ihan riippumatta siitä, että oot sä lähettänyt ne vapaaehtoisesti vai ei, niin jos sä oot alle 18-vuotias, niin hän syyllistyy rikokseen. Sitten toinen tehtävä. Eli nyt mä toivon, että sä mietit hetken sitä, että jos sä kohtaat seksuaalista häirintää netissä, niin mitä silloin voi tehdä? Laita taas luento hetkeksi tauolle ja jatka sitten, kun oot keksinyt. On tärkeää, että sä et poista sitä epäilyttävää, loukkaavaa viestiä tai kuvaa, vaan säilytät sen tai otat ruutukaappauksen. Mä tiedän, että voi tuntua tosi, tosi nololta kertoa siitä kenellekään aikuiselle, mutta se kannattaa tehdä. Vaikka sä olisit itse lähettänyt vapaaehtoisesti jotain, vaikka sä olisit osallistunut aluksi johonkin vapaaehtoisesti, silti kerro luotettavalle aikuiselle, koska vastuu on sillä, varsinkin jos se on siis aikuinen siellä toisessa päässä. Tai itse asiassa vaikka se olisi samanikäinenkin, niin silti hänelle ei ole oikeutta tehdä sellaista, eli kerro luotettavalle aikuiselle. Luotettavan aikuisen kanssa miettikää yhdessä, mitä tehdä. Usein näissä täyttyy rikoksen tunnusmerkit, mutta se ei ole itse asiassa teidän tehtävä tietää, että onko näin
tehkää ilmoitus poliisille ja poliisi sitten miettii, että onko tässä tapahtunut rikos. Ilmoitus kannattaa tehdä myös sen somekanavan ylläpitäjälle. Ja sitä häiritsijää kohtaan sä saat olla tyly. Eli blokkaat hänet, älä vastaa viesteihin. Sulla ei ole mitään velvollisuutta, vaikka teillä olisi ollut aluksi kivaa kirjoittelua tai muuta, niin sulla ei ole mitään velvollisuutta olla ystävällinen. Tosiaan vielä mä haluaisin tuosta sanoa muutaman sanan, että vaikka se tuntuisi tosi vaikealta kertoa aikuiselle, niin se kannattaa. Paitsi sun itsestäkin, niin samalla sä autat myös muita. Koska varsinkin nämä netissä toimivat aikuiset, jotka lähestyy nuoria näissä aikeissa, niin lähestyy yleensä monia muitakin kuin sua. Eli kun sä annat hänet ilmi, niin sä autat myös niitä, joilla ei ehkä ole ketään, kelle kertoa tai jotka ei uskalla kertoa ja on ehkä riskissä myös joutua vakavamman rikoksen uhriksi. Ja on tosiaan niin, että aikuiset tekijät usein syyttää uhrejaan tästä teosta. Eli on tyypillistä, että he sanoo, että nuori on itse halunnut tätä tai pukeutunut tai käyttäytynyt provosoivasti. He myös vannottaa pitämään tapahtumat salaisuuksina tai uhkaa tehdä jotain pahaa, jos niistä kertoo jollekin. Mutta syy, miksi he tekee näin, on se, että he kyllä itse tietää toimivansa väärin. Ja he tietää joutuvansa vaikeuksiin, jos heidän teko tulee ilmi. Eli näihin uhkailuihin ei missään nimessä kannata suostua. Ja tosiaan vastuu on aina sillä aikuisella. Vaikka sä olisit tehnyt mitä, vaikka sä olisit lähettänyt vapaaehtoisesti kuvia, vastuu on aina sillä aikuisella, joka niitä on pyytänyt. Tai vaikka ei ole pyytänyt, vaikka sä olisit vapaaehtoisesti lähettänyt, niin vastuu on sillä aikuisella. Tähän loppuun mä haluaisin muistuttaa vielä meidän Väestöliiton ilmaisista palveluista nuorille, eli anonyymejä, maksuttomia palveluita seksuaalisuuteen liittyen. Eli jos sulla on mitä vaan seksuaalisuuteen liittyvää, mikä sua mietityttää, niin tuu ihmeessä meidän palveluihin. Ja tosiaan muistutan vielä, että katso myös toi nettiluento seksuaalisesta häirinnästä. Kiitos.